Kiitos, että saamme tulla eteesi ja tunnustaa, ettemme selviä perille ilman sinun apuasi. Kiitos, että lähetit Jeesuksen etsimään ja pelastamaan meitä. Kiitos, että jokaisella, joka uskoo häneen, on iankaikkinen elämä. Johdata elämäämme, että saisimme kerran olla perillä sinun luonasi, siellä, missä kaikki vaja lakkaa ja täydellisyys alkaa. Rukoilemme tätä sinun pyhässä nimessäsi. Aamen.
Ja tässä aamuhartauden päätteeksi esiintyi Perttu Matliin ja hänen laulunsa Kerran kaunehin. Ja tämän aamuhartauden toimitti Seinäjoen adventtiseurakunnasta veli-Matti Miettinen.